kotona. Sisään. Ruoka olikin juuri sopivasti valmista. Okei. Nimipäiväkakkua. Jep, ihan minun itse leipomaa. Noniin. Tuliko läksyjä? No, ei tullut. Syöhän nyt. Herkullista. Todella herkullista. Kiitos. Se kakku oli sinua varten. Mä menen omaan huoneeseeni. Okei? Halo? Kuka siellä? Mitä sä teet ja missä oot? No, enhän mä voi muuta tehdä kuin soittaa sulle ja oon ihan kotona. Okei, tuutko sä huomenna kouluun? Miksen tulis? Olinhan mä tänäänkin. Niin tietty. Mutta mä vain halusin kysästä sulta, että koska sä lähetät sen kuvan mulle? Joo, mä lähetän sen ihan just nyt. Heippa! Moikka! Joo. Viestit. Liitä. Ja galleria. Ja tosta noin se Sypykissan pentu. Noin. Ja lähetä. Uusi viesti. Onpa se kisuliini Sypy. Olipa ihanaa, kun sain ton kuvan. Mä lähetän kiitosviestin. Okei. Noin ja lähetä. Uusi viesti. Kiitosviesti. No, mä vastaan eli ole hyvä, lähetä. Nyt hän lähetti viestin taas. No, okei, eli ihan hauskaa. Joten ei sitten vaan muuta. Noin, voisin nyt katsoa jotain videoa. Tai no, siinä menee hyvää aikaa katsomisessa video, joten mähän voisin lukea jotain. Mitäköhän hyvää tuolla olisi? Piparminttu poika. Kuulostaa aika hyvältä. Olipa kerran poika, joka oli piparminttua. Mä oon lukenut tän jo ennenkin. Mitäköhän muuta täällä olisi? Nappi ratkaisee. Tervetuloa eläinklinikalle. Minä olen Nappi. Tää on tosi hyvä. Mähän olen lukenut tämän ja lainannut monta kirjaa.
kertaa, niin. Mähän voisin katsoa vielä sen Söpön kissakuvan, jonka mä lähetin. Missäköhän se olikaan jo? Noin. Löytyykö sitä? Pitää kyllä tosi kauan seurata. Oi, tässä se on se Söpeliini. Oi, onpa se ihana. Oi. Noin, sulje. Taitaa varmaan olla ilta. Mä menen syömään iltapalaa. Au. Iltapalan jälkeen. Olipa hyvää iltapalaa, mut nyt menen nukkumaan. Mua väsyttää hirveästi. Uusi päivä. Uusi